Joni Reemesaho, Pohjanmaan derby takana 6-1 taululla. Mitkä fiilikset tämän pelin jälkeen? Riktigt bra faktiskt. Att vi var bra idag. Vi offensivt var vi väldigt, väldigt effektiva och vi kom lite väl ofta nu i farliga lägen, men vi släppte bara ett idag och det var bra. 20 minuutin jälkeen peli 3-0. Sen jälkeen tuntui, että vähän ilmapallosta katosi ilmat. Miten tuntui se kentälle siltä? Joo, det blir så lätt sådär när man leder 3-0 att man kanske lite slappar och blir lite slappare, men vi tog det i halvtid och diskuterade inom laget och så kom vi hårdare i andra halvlek igen. Mikä oli tänään sun mielestä, niin kuin jos ajatellaan yhtä yksittäistä ratkaisua tähän peliin, niin mikä oli sun mielestä se ratkaiseva tekijä tänään? Vår otroligt effektiva offensiv. Ja, vi behöver inte många chanser så lagar vi mål. Att vi har ännu till jobb på vår defensiva sida av det här spelet, men det är nog offensiva delen som vi är väldigt effektiva på. 6-1 taululla ja sunnuntaina Kokkolan sitten KPV vieraaksi. Tämä pitää kuitenkin nollata aika nopeasti. Kokeneena pelaajana sulla on aika iso rooli siinä joukkueessa sen puolesta. Mitä asioita pitää tehdä nyt näissä välipäivinä sitten? Joo, se on erään väldigt viktigt till återhämtse snabbt nu. Vi har bra matchtempo här nu. I lördags hade vi mot det här Oulu i Uleåborg och så blir det i söndag mot KPV. Så är nog bara återhämtning som gäller fram till söndag. 1700 katsoja, aika kiva ilta tänään. Oli varmaan pelaaja. Oli joo, aivan mahtavaa. Että koko ajan, joka pelissä on ollut enemmän katsojia. Että katsotaan nyt ensi peli, että jos saadaan samoja lukuja sinne. Joo. Kiitos.